Morjes. Hommattiin vähän meille taas kampetta. Tuli tämmösiä lippiksi. Kamoa ja musta. Mut joo, nyt ois tänään vähän aloittaa. Katsotaan saanko valmiiksi, mutta pitäis rintteriin tehdä hyllyt. Tossa on tää alkaa ensin tyhjä. Meinasin tuohon ottaa tuon työkalulaatikon pois ja tehdä tolle reunalle hyllyn tuohon. Kattoo minkälainen siitä tulee. Pitää alkaa vähän suunnittelemaan. Suunnittelee, että minkälaisen tekisi. Tyhjitä ekaan nää pois tosta. Eli sais vähän tikasta ja sun muuta tarviketta sinne sitten. Vähän asennusromua ja sun muuta. Mäpä alan tyhjää romut. Nyt ois helimat lakaastu pois ja tavarat viety. Tavarat ja tuo työkaluvaunu napattu pois. Siihen pitäisi lähteä hahmottaa nyt tikkaille ja sitten vähän kaapelikeloille ja kourupakettia tulee ja kaikenlaista sälää sitten. Jotain järkevää hyllykkä. No tikkaat melkein määrää se, miten sitä lähdetään rakentamaan. Täytyy vähän pyöritellä ja suunnitella. Eiköhän se siitä sitten jotenkin rakee. No niin. Joo, mä laitoin tuohon tuommoista pikkuset viivat tuohon semmoista karavaanarille, tai mikä tuo, niin massaa, mikä on tarkoitettu vaunuihin ja tommoseen, se on tosi elastista massaa, niin mä laitan sillä. Lisäksi tuon kiinni, mä ruuvaan tän. Eli tähän laitan tämmösen vaakarimmaa. No ja sit mä ruuvan noilla kiinni. Mäpä ruuvailen tosta kiinni. No niin, eli siihen laitettiin tuo muutamalla ruuvilla, tuohon laitoin ton muutaman tämän massa. Siinä on niinku alarunkopuu. Siitä se pitäisi lähteä kasaan. Otetaan tästä vähän lauvasta yli jää niitä soiruja, niin tehdään noista runkoa.
toho. Teen pystyn, se on nyt vielä vinossa. Vinossa, mutta tää laittais suoraan ja tästä olisi tarkoitus tulla tuohon rimoon. Mä kiinnitän sen tossa, niin tää vähän könyytän. Katsotaan hetken päästä. Vaihan sittenkin tähän paksumpaa puuta ja olisi vähän tukevampi. En usko, että se tuolla ohkaisellakaan olisi nyt notkunut, mutta sahasin sirkkeleitä. Siitä se alkaa muodostua. Nyt on tähän tuki muutamat tuet tähän näin ja sitten vähän vaneria ja alkaa vähän mittailla mitä tonne peremmälle tekee sitten. Joo, tehdään tästä sitten väliseinää. 4-5. Kuusi 9.
Semmonen. Sitten piirretään vielä nurkat pois. Eli tulee tuohon väliin, niin tuosta nurkka ja ylänurkat pois. Noin. Nuo napataan nuo nurkat pois. Sitten maalataan paikalle. Siihenpä se istuu. Noin. Ei muuta kuin eteenpäin. Mä sahasin tuon tasoon ja sit siitä lähdetään rakentamaan taas vähän ylöspäin. Tuikataan nyt muutamalla. Se oli varattu. Muutamalla kiinni, niin pysyy nyt rakennusvaiheessa. Täytyy just ruuvailla enemmän niitä. Joo. No joo, meinaan mennä vähän tarkolle, vaikka olevina otin varman päälle, mutta
tästä se hahmottuu. Eli tarkoitus olisi, että tähän näin tulee vielä levy tonne ylös asti. Tähän tulee kourupaketit. Tähän tulee niin pari kourupakettia saa. Sitten tulee väliseenä tähän. Ja sitten nuo tikkaat on tossa. Tikkailla on aika hilikulla, että se menee tonne. Ja sitten se pysyisi tuolla noin ajoaikana. Sitten se olisi helppo sieltä ottaa ja vetää pois. Mennä vähän senttipeliksi tää tarkolleen. Mutta kyllä se mahtuu. En halunnut sitten taas tätä hirveästi kasvattaa tänne päin, että tähän menee tavaraa mitä tarviikin kuskata, niin olisi mahdollisimman paljon käytössä. Ja tuo pakkautti tulee tonne, mä varmaan laitan toisen tommosen levyyn ja sinne toisen saat sinne on sit helposti pikakiinnillekään irti, jos tarvii enempi tilaa täällä. Joo. Kaapelit ajattelin tuohon laittaa ja vielä vähän auki, että miten teenkö paneerilapuun tästä alaspäin, ne pysyy siellä, niin sitten se vaan tuolta pujotetaan ja otetaan. Katsotaan, täytyy suunnitella vähän pohtia. Vaihdettiinkin suunnitelmaa lennosta. Tälle puolelle tulee nyt tikkaat. Tuonne sit kourua tai jotain muuta. Päähän jää vielä tommonen pieni lokero. Nyt siihen olisi tuo reunapaneeri lyöty paikalleen. Siellä on vähän koloa siellä. Käyttöottomittari, sähkömittari ja malliksi löi tyhjiöpumpunkin sinne. Sitten tuohon tulee tämmönen iso tila. Katsotaan mitä siihen tulee, mutta se jää avoimeksi. Ainakin toistaiseksi, katsotaan sitten. Tein tämmösen 30 senttisen korkean reunuksen, niin se löytyy heti kaikki rummuut. Tänne jäi tuo vajaa 30 senttiä leveä kolo. Sitten tähän tulee se kouruille ja tikkaille väliin. Nyt mä laitan tähän vaneerikannan. Nyt siinä olisi tuo levy päällä. Nyt pitäisi tehdä kaikille osille ja ruuvipaketeille sun muille hyllyä. Meinasin tämpästä tuohon tuon korkuisen hylly ja sitten vielä tuohon mahtuu yksi hylly. Eli tuolle tolpat ja sitten tähän tehdään topparit, ettei nuo romuttu pois. Tolleen tuolla on tuo iso laatikko, sitten tuolla on pienet ja tänne menee ne tikkaat ja tuonne mennään sitten kaapeleita tai jotain muuta tavaraa. Siitä se eteen.
Nyt se olisi hiontaa vaille ja valoja vaille valmiset. Semmoset. Eiköhän ne pysy siinä. Meinasin pyyhkästä tuosta vähän noita kulmia pyöreäksi. Enimpiä röpeilyt. Sitten laittaa ledinauhaa. Nyt se alkaisi ole valmis. Siellä pistit pienen 3 metrin nauhan kattoon. Siinä tulee, mahtuu vielä pakettia. Tikkatkin tulee nätisti tuosta vetämällä pois. Tuonne mahtuu imuria sun muuta tarviketta. Ei nää pimmeätä. Sinne pitää keksiä mitä laittaa. Siellä on niinku ylähylly, sinne menee jotain. Vaikka semmonen. Tuolla mahtuu olla enempi tavaraa eikä tuu poisko. Laitan tuon 18 senttiä tuo laita tuossa. Tuohon varmaan tulee. Katsotaan laitanko tuonne nurkkaan vai mihin sit saakaan, niin on se milkkarin seti. Tuohon varmaan päätyseinään tulee jotain koukkuja. Saa jotain tavaraa siihenkin. Nyt on helppo, kun sai tän tehtyä. Että aina kun tarvinnut jotakin työvehkeitä, ruuvia tai sun muuta pakettia tai mitä ikinä, niin heittänyt kaikki tonne sekaisin. Nyt ne saa hyllyyn.
Joo, se oli semmonen pätkä hyllyjen teosta. Ja aina sitä pientä hifistelyä ja viimeistelyä tulee vielä tehtyä ja katsottua, kun saa tavarat paikalle, että mitä pitää muuttaa. Onpahan siinä nyt runko, mistä lähtee muuttaa. Mutta ei mitään. Paina peukkua ja tilaa kanavaa, niin palataan taas seuraavan videon parissa. Ei muuta kuin moro.